maaponit ovat epäsiistejä. Ja pegasukset taas on rumia ja ilkeitä. Te haiskahdatte, on julma, kai syötte varsanne. Jos teihin törmää, täytyy oikopäätä paeta. Mutta vaikka ollaan kaikki erilaisia, sisimmässä ollaan pelokkaita lapsia. On siis aika pitää yhtä, jotta nyt me voitetaan. Oh, sivut historian kirjoista pois revitään. Tuskin kallottavia salaisuuksia petellään. Ponit kaikki samanlaisen sarven eteenpäin nyt saa. Vien sovit porukkaan. Nyt ollaan pohjalla. Vien sovit porukkaan. Tää ei tuu toimimaan. Siis sarviset on ihan sekoja. On sarvi kova, kieli kylmä, hampaat lekoja. Ne jauhaa kavioista, me vain muroherkkuja. Siis lyhyesti yksi sarviset on hulluja. Tiedän, että iso riski on tää kokoontuma. Mut katso, miten fiksu on tää jengi kuuma. Ei vaihtoehtoa oo muuta kuin vain aloittaa. Pian sovit porukkaan. Jos sanot niin. Pian sovit porukkaan. Niin tosiaan, nyt seuratkaa. Meikäläiset kävelee näin. Näin. Meikäläiset juttelee näin. Näin. Meikäläisten tekniikka uus. Uus? Meikäläiset pelaa siis. Ups. Au. Ei. Seis. Meikäläiset marssivat näin. Au, takapuolet heiluvat näin. Nyt mä kaiken kertonut oon. Wow. Olet yksi sarvisuus pro. Oon yksi sarvisen sarvi yksi sarvi. Joka otsa koristelee yksi vaan ei parvi. Se on ainutlaatuinen, ei puinen luinen se. Loppuun vie!